Olisi tarkoitus katsoa, että miten neulotaan keskitetty kavennus. Eli käytännössä ihan perus keskitetty kavennus, mikä tehdään oikeilla silmukoilla, mutta nyt katsotaan, että miten se homma toimii, jos tuleekin tilanne, että se pitää neuloa nurjilla silmukoilla. Asettuu eri tavalla nurjalla ja oikealla puolella. Voidaan neuloa pyöräneuleissa tai sitten ihan tasoneuleissa. Eli tässä tilanteessa nytten kukintolaitsukunoissa lapasissa tehdään ihan tähän nurjille silmukoille, kun ei haluta käyttää näitä oikeita silmukoita hyödyksi siinä kavennusvaiheessa. Mutta sitten jos tasoneuleessa tulee keskitetty silmukka, niin se voi olla myös, että se kavennuskohta tulee tänne nurjalle puolelle, mutta itse kavennus syntyy sitten hiljalleen tänne oikealle puolelle ja se vaan asettuu sitten vähän eri tavalla. Mä näytän miltä se sitten näyttää. Nyt mä oon silmukkamerkillä merkannut ton kohdan, mistä lähdetään kaventamaan. Eli ihan aluksi nyt neulotaan normaalisti siihen asti. Eli tästä. Mä otan ton pois. Ja nyt kavennukseen tarvitaan 3 silmukkaa. Eli 1, 2 ja 3. Ja nyt tässä nurjilla silmukoilla kavennettaessa niin lanka nostetaan tähän työn etupuolelle. Ja ensimmäiset 2, eli nämä 2 nostetaan tähän oikealle puikolle. Mutta niitä ei nosteta ihan tästä normaalisti, vaan nostetaan täältä takakautta. Eli puikko, nyt tossa on ne 2, niin puikko menee täältä silmukoiden takakautta molempien silmukoiden läpi. Käännetään työ ja nostetaan ne. Ja nyt ne on tossa ikään kuin pienellä kierteellä. Sitten seuraavaksi neulotaan tää 3. silmukka nurin. Ja sitten voi vähän kiristää, ettei siihen jää turhaa reikää, mutta ei kannata kiristää mitenkään hampaat irvessä, koska muuten näiden silmukoiden toi nostaminen on tosi vaikeaa. Ja seuraavaksi nämä 2 nostettua silmukkaa nostetaan tämän nurin neulotun silmukan yli. Ne voi nostaa molemmat samaan aikaan, tai sitten ne voi nostaa yksittäin. Mun käsialalle toimii selkeästi paremmin, että nostan ne yksittäin, mutta voitte kokeilla, mikä sitten toimii omalla kohdalla paremmin. Ja näin. Niin siinä on nyt ensimmäinen kavennus. Ja nyt tästä jatketaan sitten neulomista ihan normaalisti. Sitten mä neulon kerroksen loppuun ja tuun uudestaan tohon, niin katsotaan vielä uudestaan, että miten se homma toimii. Eli nyt ollaan taas tilanteessa, että ollaan tässä keskellä. Tässä näkyy edellinen kavennus, eli se tulee tuolla, rupeaa tekemään kavennusta toiselle puolelle. Niin nyt taas nämä 3. Nämä on keskimmäiset, tänne jää 2, tänne jää 2. Niin sitten nämä keskimmäiset 3. Tai toki miten se missäkin ohjeessa menee. Mutta nyt mä haluan nämä keskimmäiset. Niin lanka työn eteen. Näin, nyt se menee etupuolelta. Sitten nämä 2. 2 ensimmäistä. Otan täältä takaa sinne molempien silmukoiden taakse ja sit siirrän ne toiselle puikolle. Ja seuraavan silmukan neulon nurin ja vähän kiristän, mutta en liikaa. Ja sitten nämä 2 silmukkaa, 2 silmukkaa nostetaan tämän nurin neulotun yli. Ja jatketaan normaalisti neulumista. Ja nyt siellä näkyy 2. Niin se hiljalleen rupeaa muodostamaan tälle toiselle puolelle sitä kavennusta,
vähän näkyvämmin.